istuu, niin siinä mikään. Toinen kumppani sapi kuvata raahaa. Eihän täällä vettä tänne mitään. Voi vettä, mutta kyllä se on nyt. Monen sentin vettä liian on. Auto! Oisit tuonut, kun nyt tarvinnut lähteä sinne meille. Oisitko sinuakin paleilta? Niin paleiltaa minuakin. Hyvä. Hyvä Anto, hyvä. Hyvä. Hyvä Anto. Hyvä. Hyvä Anto. Tässä on suora hei. Siitä suohon. Tää on paras paikka tässä. Koira ottaa kyytiä. Peruta perkele. Koira pitää käpäillä kiinni. Mitä se jarrutat sitä? Nouse pois sieltä, et se nousee pintaan. Paleltuuhan sinulta. Nouse pois siitä. Tule pois. Valto, tule! Erke, se on etukia kuitenkin. Niin, hyvä. Hyvä. On tullut hirveä uitettu. Ei, no niin. Eikö se voi... Nyt Valto, tule pois ja painu. Tule pois painusta, tule. Hyvä. Hyvä, mutta se paneelut sinäkin. Tule. Hyvä. Tule pois. Ota kiinni, ettei tule enää uudestaan. Hyvä. Kauko se ihan paleltuu. Pane vaan. Valto, tule! Hyvä. Pane vaan. Oota! Elä vielä väkissä ottaa. En mä vehty mitään vaan. Hyvä. Siinä se on. Siinä se. Okei, ne hiili.